yllättävän hyvin jännittävää täällä tarjolla. Äsken hakattiin tommonen turha äijä, mut sitten päästä tonne sisään. Aha. Duking and Duper. Sillipoika on kyllä. Mirror B, wow. Onko se täällä? Silva. Tää kuulostaa niin jotenkin häiritsevät. Ah, face divine. It's Amber Knight. Aha. Tämä saa ääni näytellä nää viholliset. Se osaa. Bad host. Hirveä pingi, ei pysty. Aha, nyt alkoi tappelu. Peon! Wrath. Peon. Peon. Jaha, sieltä tulee taas tärkeitä pokemoneja. Itse asiassa tää on vielä just taktikoitu tälleen, että me ollaan molempia superi. Spinarak, vai onko se Spinarak? Se on Spinarak. Spinarak itse asiassa voisi kuulostaa järkevää. Right, mikäs sieltä tulee? Okei, okay, mä en todellakaan haluun napata. Miten Navi? Aini koskaan listen. Niin koko ajan tulee tärkeitä infoa. Voi helvetti, enää on niinkun about 3 minuuttia tätä jaksoa jäljellä. Ja mentiin tänne, mistä tulee todennäköisesti vähintään 2 matsia putkeen. Pelkkää matsia putkeen. Ellen mä leikannu ennen tätä. Ja nyt tää kuulostaa tyhmältä, jos mä oon leikannu. Noin. Ja Coop-selostuksen huonoa puoli alkaa selittää, että koska jakso loppuu ja sit... No leikkasin ennen tätä, sit ihmettiin, että miksi 5 minuuttia mennyt jaksoa, puhutaan jakson leikkaamisesta. Mitä? Mä ajattelin tosi hyvin sen... Tohon... Sen infamouksen, kun mä... rekordahin sitä. Sitten mä sanoin... tasan just siinä kohtaa, missä mä leikkasin, että ykkösjakso loppuu kakkosjakso alkaa. Heti ensimmäinen asia, mikä sanoin kakkosjaksossa oli, että... mikään pitäisi jakso mä teekin. Joo, mä muuten huomasin sen. Just niin, silloin leikkasin siitä, että... olin tosi hyvin... Mä just silloin... kun mä... aavistan suurin piirtein, milloin on mennyt 1,5 tuntia, kun mä oon niin paljon rekordannut näitä. Et sitten mun fiilis, on varmaan mennyt suurin piirtein sen verran. Ja sit oli just mennyt sinne. Aivot rekisteröi ja tulee täydellinen fade outti. Jos mä ottaisin Love-diskin omaa tiimiä, sen nimestä tulisi joku Flop-disk fail. Tää niinkö joku... niin no... tai se... eikö mikä tää on tää korppuasema, F-asema? Nyt floppy-disk. Niin, floppy. Tunget ton diskin tietokoneeseen. Kyllä toimii. Peon kuoli siinä. Onks täällä vielä lisää jää? Peon. Minun Pokemon... Emme voineet tuoda noin sinapoida juttuja. Mustard. Sinapoida tätä miestä, mikä makaa lattia. Varoitan sinua, olen... mestari. Olen firma. Peon. Miro Peon. Joo. Firma. Tuo on aika paha, hei. Mä en tiedä. Tää on aika paska. Yllättävän hyvä Pokemoni tungettu tolle. iPhone. Kumpi on? Mä onko Mantti kenties? Oh. Itse asiassa, jos mä tos minun läpipeluun, niin mä ottaisin kyllä Mantti. Ei, no kun mulla on Grokonavio, niin en mä tee tuolla mitään. Niin, ja tää ei oo minun läpipeluun. Itse asiassa. Niin, itse asiassa. Kumpikaan asiasta ei pitänyt paikkansa. Tai, niin no joo. No. Piti paikkansa se, että tän itse asiassa molemmat. No joo. Ei sinä mitään. Jaha, mitä? Tai sitten, että... mikäs minun estää tekemästä tästä minun läpipeluuta, kun sinun itse väkivaltaisiin ääniin ja... oh, sit vaan jotenkin... no niin, se on nikki tämmönen. Se leikkaa siitä, niin kuin ensi jakso. Rammille tuli teknisiä ongelmia. Mulle tuli teknisiä. Koko ajan tuolla itseään. Biojäteastiassa. Tuli vähän kiljot. Mitähän nyt? Siis sun pitää nyt nukuttaa ehkä tuo Mantine. Koska tuo iPhone ei tehnyt kyllä oikein mitään. Mantine raiskaa skip roomin. Eikö se teho flying super? Astonis. Voi ei! No nyt kyllä tulee turpaa. Paitsi jos tää osuu. Jos tää ei osu, niin... tää on osunut tähän mennessä joka kerta. Nyt kun mä sanon tänne, tää ei osu. Osu. Tulee... tässä on skiplumi käynyt vähän dokaamassa, kun tulee kunnon vihreät yriöt naamaa. Sitten toinen niinku... hyi... nukahtaa. Ei pysty. Kuoleeko yhdestä? Ei kuole. No ei todellakaan mitään hittoa. Ai pom. Yes! Tää on ihan hitto haks mies. Paitsi että... nyt pitää toivoa. Ei hätää. Me on tässä mukana selostamassa, se lyö itseään. iPhone terminoi itsensä, niin kuin taskus aina. On käynyt Amerikassa. Näyttö. Niin. Näyttö menee rikki.
ei mitään hätää. Tilanne on ihan hallinnassa. Niin, koska tuo iPhone oli agilitys on nopeampi. Kato nyt. Tää on niinku haksimus maksimus. Kaikki menee niinku pitää. iPhone oli agilitys. Käyttäjärjestelmä. Se on muutenkin nopea. Tätä on kyllä turha Pokemoni. Ampipom on ihan hauska. Furryt. Tiesokunnissakin oli pari furryt. Furryt. Furrettia. No niin, nyt alkaa tapahtua. Defense Curl, mikä on 4. Defense Curl Berl. Jotenkin vaihtuu. Eikö? Ai se pitää olla ympyrä! Mäkin vaihtaa. Miksi haluaa mennä neljön sisälle, mikä muuttuu ympyräksi? Tukehtu sinne. Lähtee vaan rullailee. Furret. Mitenköhän? Varmaan, no, ihan niinku perus. No, selvä. Vanha kunnon. Tuo näyttää muuten ihan sieltä, mikä noissa Crash Team Racingeissä. Se kuplajuttu, mikä tulee niille. Se yksi itemi. Niin on se kuplasuojusjuttu. Kyllä mä jotenkin tätä muistaa. Ah, joo, nyt mä muistan. Sen, siinä ihan ensimmäisen on se hiton semmoinen. Niin sellainen, sieltä, mikä absorbaa sit tämän. Joo, nyt mä muistan. Mantinen heräs. Ei mitään hätää. No toi kun sattuu aika paljon. Sweet fail. Ei onneksi. Mä koitan sweet health, et mitä? Mitä se liittyy tähän? No mut tuo Furret käyttää 3. kerran defense kuten, koska vastustaja käyttää confusea. Niin paljon fyysistä iskua, että on pakko boostia defensea. Nyt tulee quick attack, eli FPS 3 hyökkäys. Mitä ihmet, miksi tässä muuten käy noin? Ei se isku vaan kuuluu tohon, että se... Tai kuuluu tohon iskuun toi, että se... Se mukaan menee niin nopea, että televisio ei pysy perässä. They could not compete. Vitsi, pitää olla joku superior vasteaika, että pysyy quick attackin perässä. Ja sit se on ihan paska. Niin ja sit se on 9 vuotta vanha peli. Ei oo vieläkään tarpeeksi hyvä telkkari. Niin, ja ensimmäisen kenen isku, mikä on vaan joskus. Extreme Speed. Extreme Speedis, niin vitsi toi kuva vielä lagaa paikoille. Se vaan mennyt niin. Ja se on, että niin klikkaat sinne, se on tehnyt se damage. Niin. Nyt taitaa olla kyllä aika jopa tehdä jotain. Kutsu Skiploomia. Skiploon taistele, sit kuolee. Niitä. Ehkä mä vaan heitän vähän pallia. Tuosta noin. Pallo. Pokepallin matkaan. Olet minun, Pikachu, eikö Mantinee? Mä edesin just aloittaa selittää, että kaikki on jäänyt täyminen siihen. Se oli niin lähellä. Valtias. Anteeksi, miltein lapsi? Joo, sinne meni. Kuinkaan nyrkki? Nyrkky. Se on. Sinut. Et se on kuninkaan nyrkky. Niin siis yhdessä, joo. Kuninkaan nyrkky. Tulee Krognam. Espion käyttää hämmennyksen. Furret hämmentyi. Furret ehtyt hämmentyä, koska hänestä tehtiin matkalaukku. Käyttää hämmennystä. Hän hämmentyi. No siitä et kami. Janma. Toi on älyttömän huono Pokemon, kun se kehittyy. Janma liitelee. Vieressä näyttää söpöltä, kuolee varmaan johonkin yhteen, mutta Espeon... Itseasiassa tää Mantine on lähettänyt meidät paljon vaikeuksia kuin mikään muu noista. Mantine killsteelaa kaikki tuolla bubblebeamilla. Ootapas, mitä siis kun mä noniin. Thunder Wave. En mä tätä ole käyttänyt tätä fluffia missään tapauksessa. Mun mielestä lampaat kuuluu kebabiksi, niin käytetään nyt Thunder Wavea kuitenkin. Semmoset lampaat, mitkä osaa halvannuttaa vastusta ei sähköalueelle, ei kuulu kebabiin. No ei välttämättä. Ties mitä kauheet sairauksia saat, jos syöt semmoset lihaa. Nyt sit kaadut jotenkin maahan. No vaan, it's paralyzed! Could not move! Aina kun tekee elämässä jotain hommia vähän aikaa, niin... Ei ollutkaan. Bubble beam. Tuo on hieno näköinen. Nyt on jotenkin paljon damagea. Thunder Wavea. Vähän... Thunder Wave. Thunder... Ylä mummo, sieltä tulee ylä wave, kun ilma Thunder Wave. Nyt sähköaallot. Halvannuttakaa kohteeni. Oi. Sinne menee, Mantine. Nappaa se. Olen halvaantunut. Liikun samalta alku kuin äskenkin. Tää on niinku
hymyilee vai eikä tapahtunut mitään. Se olisi vielä parempi. Kun... halvaantunut on kyllä niin väärä termi tolle asialle. Se on niin vaikun, käytät Janmaa ton Thunderwavin, niin Janma on halvaantunut. Janma käyttää speed boostia, että se vaan niinku nopeutuu enemmän. Janma käyttää agility. Se on halvaantunut, vetää ilman jalkoja. Olen niin rampa. Yeah. Näyttää jyrää ja pelkillä käsin. Aha. Että olen halvaantunut, mutta pääsen nopeammin karkuun sinun paskoista palloista. Nyt mä kyllä tapaan ton. Ei enää kiinnosta. Antaa vielä konfyysin ton lisäksi. Sit pallo tippuu tuohon maahan, niin lämpää heti pois sieltä. Niin kun... no, ei kiinnosta. Niin. Tai jäädyttää ja tappaa sen. Mikä on vikana? Etkö tiedä, että minun mantineni on masokisti? Nyt olisi pitänyt napata täysin HP, niin. Kun on masentunut. Heittää innostana snack-puolin. Oi! Sit saman tien jää. Niin. Ja yhä, olen havaantunut käytän speed boostia. No ei mitään järkeä tuossa. Alitajunta käskee sun tekemään. Thunderwave koko ajan kun on mahdollisuus. No, turhaa lammas. Tässä yleensä tappuis menee yksi jakso. No melkein. En mä haluu Umbrania käyttää. Tää on niinku, tää on niinku kaikki tahtovat mantinen nappaa. Kaikki tahtovat toivonsa heittää. Kaikki tahtovat Thunderwave koittaa. Niin, Thunderwave koittaa. No vittu toitakin on vähän! Kaikki tahtovat baittia yllä. Paralyze on his butt! Jos vaikka flinchais, niin voisin ehkä tän mantinen tappaa. Jos vaikka tappaisin, sen ja kebabiksi pistäisiin. Ei hito toi muuten tee yhtään damagea tohon. Yhtäkin tuota monstereen vaan. Quagsire iskuni ovat Shadowras ammenesi. Niin, mitäs me oltiinkaan tekemässä? Aumineeseen. Mä enää pysy tässä viittis mukaan itekään. Naha. Käytät Aumineeseen. Emotions Rose! Nyt on edelleen tolleen. Mä olen iloinen. Tahdon tappaa sinut. Tää lait on murhaa ja kato nyt. No, ui. Niinku. Katsokaa. Tahdon murhata sinut. Se kattoo tolleen. Hypermoodi. Ei, en mä halua napata. Nyt tapetaan toi, tää on aiheuttanut niin paljon haittaa. Tee se. Ei, boom! Sonic boom! Mä en ikinä niin kuollut Sonic boom. Huilis teemme kosmit everything, Quagsire kuolee hymyillä. Hyvä. Nyt se oli hypermoodis. Hypermoodis, sen ilmaantuma. Tuntuu hyvältä, ei se mitään. Ei, se on manttinen. Jos tuntuu hyvältä, ei se mitään. Koska... noin! Nyt kaikki olen... vaiva turhaan. Ei se mitään. Vai tänään? Olen halvaantunut! Oh, ennen kuolle mä oon vielä heilun ihan älyttömästi. Hullut koreografiat siihen vielä. Okei, tää ei voi kuolla Sonic Boomia. Mulla on muuten yksi teoria, miksi toi heiluu toi mantti, koska se on halvaantunut. Se pien remoraidi sen siiven alla. Tää tekee semmoista kunnon habanostoa ja heiluttaa sit siipeen. Niin, mitä? Lennä! Jos minä kuolen, niin... jos siellä kuolen, niin... Mutta se on vaan sen toisella puoleen, se remorai. Nyt se on kato niin paljon habaa, että... Se ei tarvitse semmonen niin, uutta. Se että... tökkii sit kuollutta mantineeseen. Että, jos sinä kuolet, minä liiskannu sun alle. Niin... ei! Lennä! Senkin mit erkki. Va? Mitä varten se remorai edes on siinä? Se niinku tuntuu jotenkin tosi oudolta, että... se on vaan niinku osa mantinea. Et sit kehittyy Octillery. Unbelievable 2. Mitä? Aha. Uskomaton kakko. Tänään elokuvateatterissa. Joku, tai YouPornissa. Unbelievable 2. Tänään Restupessa. Unbelievable 2. Tai Unbelievable 2 joku spin-offi tosta Infamous 2. Infamous. Dukin. Kyllä. He veivät minut. Olen Pokemon-vanki. Vaikka ne Pokemon. Heti kai jotain aivan likaista kakkosessa. Unbelievable 2. No aha. Niin, nyt tulee. Mä oon mies. Ultimate taktiikka ottaa vankei. Ja mun mielestä ei ultimate taktiikka voi ottaa panttia, vaan just plusleja, koska kukaan ei halua pelastaa sitä. Siinä on semmonen pieni ongelma. Mirror Play pitäis olla samoin kun on... Huhu, ette pääse karku minulta. Minä odotan teitä, minun söpöläiseni. Harmi, kun sulle ääni näyttelee. Mirror P. No. Minulla on 200 ludikoloa minun
kartanossa, niin palvelet minua päivittäin kaikissa, kaikissa aktiviteeteissa, niin mitä teen. Kuuluu suurimmaksi osaksi Sampan tanssimiseen aikaan. Ja Afron tekemiseen. Kiilottamiseen. Niin, kiilottamiseen. Mitenkään Afron kiilottamiseen? Täältä tulee varmaan jotain hyvää. No niin! Sä oot 3 hyperpontia, niin mitkä hiilaa 30-helttinen zigzagoon, niin niinku Ritzbo. Niin siinä full resto. Niin se oli just Ritzbo. Se oli oikeasti niin paras. Pelasin sitten emulaattorin Rich Boy Wants to Fight. Zigzagoon. 1 kuut. Niin full restore. Sille jää 1 heltti tai 2 helttiä. Full restore! Se on niinku niin overkill kuin voi olla. Okei, tapan sen zigzagoonin sit. Mitä? Tämä Pokemon, minkä isäni hommasi minulle. Kiinalaiset lapset rakensivat sen. Kiinalaiset lapset nappas. Niin, nappas sen. Ruoskan iskujen siivittämänä. Sun Pokemon on ihan paska. Sit sit voittamiset saa 5 000 massia, mutta ostaa heti jotain 200 potionia ja sit se Ritzboy niin menee... Niin voi ostaa itse niitä full restoreja. Niin ja Ritzboy menee vinemään isälle, että pitää pistää vielä isompi korealais lapsipartio etsiä mulle lugia. Ja näin tapahtui Gelflarkissa. Niin. Niin näin tapahtui. Mihinkään nyt pitää mennä? Tonne ennustajalle. Ei hitto, kun ei niinkun... Minä haastaa uudelleen Willy. No mennään siellä suosioon käymään tuo Fenakis. Mennään mennä kattoo sen pinkkeen pullisonkeen. Ei, nyt ei mennä kyllä kattoo yhtään pinkkeen pullisonkeen. Ei pitäis tää useampi osa. Vois vahingos laittaa sen tonne ja check them. Joo. Check them pullisongs. Mä mennä kattoo pinkkiä pullisongia. Pullisonni. Kato. Vois tieltää. Jahtaan tätä orjaani. Se ei tee mulle pannukakkuja. Mitä tapahtuu? Äijä jahtaa Castformia. Okei, okay, nyt mä oon oikeesti... Hei, tää on aurinkosta, tuo Castformi on normimuodos. Hacks. Huijas. Joo, en ala mitään. Ikun Sunny Day päällä. Käytän flamethroweri, tää koko paikka palaa. Ja tää täynnä vettä, kuka osaa sammuttaa tuota. Niin, mä en muista mikä jakso se oli, mutta... Mä muistin, että täällä on 2 itemiä jossain. Toisen mä löysin, toista mä en löytä, nyt mä haluun löytää sen. Se on tuolla vesikanavassa, hyppäs sinne. Okay. And they were never heard from again. Sitten vitsin nainen tulee sit sieltä märkä teen paintakissa alkakoon. Mitä mä nyt meinasin sen ensimmäisen muijakaan? Tässä on tää yksi itemi, mut missä ensimmäisen toinen itemi? Muijakaan. Onko jättänyt kertomatta minulle jotain? Niin tuon mummo naura. Tolle. Silloin kun minä olin nuori, ei ollut epätä ollenkaan. Mitä? Ja tämä kaupunki oli vain pikku kylä. Kellään ei ollut vaatteita. Kaikki vaan pulikoita. Mummo on 200 miljoonaa vuotta vanha kiviajan mies. Ei kun aina. Mies. Siellä on vaan kasvanut 2 semmoista kiveä siihen rintaan. No paakkui. Se on oikeesti mies. Tää meni Castformin jahtaamisesta, mikä ei oo oikeassa muodossa mummon 2 kivekseen, mitkä on sen rinnan kohdalla. Mä en oikeesti tiedä, mihin pitää mennä. Ei nyt mua aavistus. Pitää ehkä mennä puuselle Dukingille. Koska myös äsken pelastettiin sen apuri. Saattaa olla, että on näin. Ehkä saattaa olla jopa, että Pyrite on turha kaupunki, joten meepäs pois, pappa. It's me, Wario! Beat it, just beat it. Wow! Ja täällä on mies. Aha. Mitä? Afu. Oikein sii. Olet niin kuin me olemme. Minä ja minun 2 kaveria tässä vieressä, etkö näe heitä? Minä. Käskivät sanomaan. Minä en halua sanoa, että... Duking. Tää? Psy Duking. Hei, mepä muuta pojalle äkki uuden. Miten sä sanoo? Sä sanoo jotain, että olen jumissa. Olen silti, olen jumissa katsomisessa. Mutta en itke, joten minun... Minun täytyy sanoa itseään. Se siis sanoi, että se ei itke, koska sen jalkoja sattuu, koska se on katselemassa jotain. Ja toi vitsin ihme Psy Duking pitää sit vankinaa lasta tuolla. Okay. Okei. Oikeesti mihin täällä oikein pitää mennä? Tässä ei niinku ollut minkäännäköistä infoa äsken. Sherlock. Miksi Duking antaa Mirror Bean olla sambamies? Nyt vaatteet pois. Pappa käys mennä selän. Kale. Piip! Ihmiset puhuvat, hei!
Okei, mihin täällä oikein pitää mennä? Jakso numero 20. Ajamme aavikolle. Tätä nyt neljä kertaa saatu katsoa loistavaa. Tämä animaatio itse asiassa, me tykkään enemmän tästä näin kuin siitä ihme Vespa-moposta, mikä leijuu hiekan päällä. Joo, todellakin se on ihan... Se on niinku semmoinen, että... Se on ihan pusi-ass Nika verrattuna tähän. Se on semmoinen laite, että... No putket käy ihan liilaan näköjään. Se jätti tämän muija näköjään pois. Se juoksi peräs. Oh jees. Mä katson, muija pysyy laihan. Joo joo, nyt tapella. Jes! Rami, mä oon niin kiitonut, saan nähdä puu... Kato nyt täältä puljus on ne. Oikeesti. Kauan aikaa sä oot saanut kasvattaa noita. Niin tyyli, siis se kun sä oot tommoset pulisongit itelläsi, niin kaikki ovet avautuvat. Niinku Wolverine ei maahan mitään. Oh, se on kehittänyt Pokemonit! Mitä tää on? Ei toinen ihan... niistä on kehittynyt. Niin, toinen niistä on kehittynyt. Kato, pulisongit kasvaa ja Pokemonit kehittyy. William. William approvaa. Tää on niinku ihan selkeä. William motto. Pulisongit kasvaa ja Pokemonit kehittyy. No niinku kasvattaa pulisongia ja syöttää niitä Pokemonia. My dream is to have 1 kilometer long pulisongs. And 500 linuunes. Tää ei oikeesti tarvis Whiskassin, kun sillä on ne isot viikset. Vitsi, Whiskassi on varmaan joku salainen lempipokemoni. Selvästi. Ei toi muuten mitään pulisonki pokemoni. Millään pokemoni ei ole pulisonkeja? Ne ei nyt tarvi, kun Willi on olemassa. Ei mut, miksi pitäis olla? Ois hyvä. Willi. Kun on kaikki viiksi pokemonit ja... Willi juu se pulisonki. It's done already! Joku käyttää Razor liikin. Pin missä, niinku mistä. Selvä. Näköjään sen vierestä. Olisiko viis? Olisiko viis? Oi, okei, okay, kritikali. No joo, se korvas sen. Välillä näin. Nohan mä krittän niin takaisin, kun se olisi kuollut muutenkin. No niinhän se menee. Niinku että, no okei, okay, ei sit viittä kertaa. Mut neljäs on sit kritti. Niin. Kompromissi. Mitä? Okei, voin mä lyödä vaan 3 kertaa, mutta 2 kriittejä. Secret power, hankaa tot lattia tossa. Sit, no. Sit tuon tommos ihme nuoli. Nyt on aika vähän mega imuttaa. If you catch my meaning. Aha, teki ihan jäätävästi. Mitä? Juostat jalkojen välistä, hyvä poika. Aha, nyt tapahtuu. What? Ei, nyt. Tuomio tulee. Suksilla. Tsiktsakun. 2 damagea. Ai. 2 kertaa 2 damagea kakkoseen. Incredible 2. Niin. Nyt tarvii oikeesti sun. Seuraavaksi täytyy ruveta kyllä leikkaamaan siihen, tietää mihin me mennään. Ettei tää jakso mennyt ihan... Okei, tää on mennyt ihan täysin nukkaan. Ei se mitään. Ei, Willie. Mikä sääliks? William pitäis joskus saa semmonen joku, että se pitää voittaa, se on lukijat ja hollut. William. Tai se tulee niinku jatko-osa näille XDL ja Colosseumille, missä pelataan tuolla. Ketin on alkupokemoni Tsiktsakun ja Tsiktsakun. Miksi ottaa Espoonin ja Umbreon, kun voit saada Tsiktsakun ja Tsiktsakun, niin hei, come on, hyvät ihmiset. Niin kun tuolla on tässä jo Linone, ei, me aloitetaan Tsiktsakunilla. Se on kaikista tärkeimmän asian. Se pääsit pelaa tommosen läijän, jolla on toinen pulisoon. Niin, se on mitään väliä niitä Pokemonia. Elikkä, että hei, olisit sä tuottanut Pokemon liikaa ilman näitä arvomerkkejä. Pulisongit. Hyvä, niin näyttää vaan sille. Niin, silotettuna sillä tavalla oikein ja vedetty semmosen veneen lakal pystyyn. Sit vetää semmosen, oh, sit kaikki. Hei se vaan, you are the champion! You are the champion, god damn it, god! Tää alkaa olla vähän se mun fiilis, että sun... No joo, mennään sit käymään ekaan siellä toisessa paikassa. Tän jakson nimeksi tulee William Pulisong. Pullien Willisongit. William Pulisongit venen lakalla pystyy. Nyt pitää ekaan käydä siellä sen ESKT:n luona. ES. Ja sitten sen jälkeen, jos siellä ei tapahdu mitään, niin sit pitää mennä puhua jokaiselle pyritessä. Niin läpipelu päättyy siihen. Sitten tää oli niinku tässä ihan jees oli. Noniin! ES-kadetti. Nyt tuota täältä tullaan sitten tuota noin. Parit Big Macit tässä vetäisin taas, tuota, että minä kyllä vähän tässä himailen. Vähän kyllä täytyy tutkia. No mitä sopii Rambenkaan nää, tota noin, nää roolit, mitä nää pitää esittää. Rami on osaan olla kaikki tommoset vitsi
läskit ja Big Mac-miehet ja... Se on helppoa. Aha. Mun pitää olla kaikki muu ja... Ai... Rakastavaiset, mitä... Mitä teette? Rakastelulinnut. Jaa. Ette mitään. Haluatko käyttää tätä sänkyä, missä on minun miesmäinen... Mitä jos mennään tähän? Tämmönen kylpytakki. Hei, mitä sä teet? Ää? 2 hours later. No nainen, nyt on hyvä materiaalia kuvattua. Ihan jees, oli kyllä, että mä tykkäsin kyllä. Minä yläkädessä tapahtuu, että on kauhea lattian törjyssä. Saattaa olla kyllä kurremontti meneillä, että en kyllä tiedä oikein, että antaa niitä tehdä niitä poikia siellä. Joo. Tai sit sun on se minun mahavaanien Big Macien jälkeen. Vähän trumpettikonsertti käynti. Rupee vaan jyräyttelee, ei kiinnosta enää yhtään. Noniin, mihin nyt? No mä sanoin vaan, että siis eihän ne sanonut mitään. Siis mä käytiin se, että on silleen, moro. Ennen kuin sanon mitään, ne puhuu vaan niistä ihmeen linturakastelijoista. Niin. Tai linturakastelijoista. Noniin, mummo. Olen onnellinen, että kaikki on hyvin. Mormestarikin tuli mäkkäristä. Minä olin niin huolissani, että sain melkein sydärin vankilassa. En minä pysty enää puhumaan. Ja niin kuin autokaista tukossa, pormestari jää sinne jumiin. Tulee seuraavat vaalit. Nyt varmaan takas pyriteen. Ja ei vittu, en mä tiedä! 15 minuuttia on laitettiin mitään tietoa. Elme. Tiku. Periaatteessa kaikkein loogisin paikka selvittää, mitä pitää tehdä on Fortune, niin Elme. Ei kiinnosta. Sherlock. Noniin, Duking ja Mirror Ben mainittu. Niin, no niin, koska eikö tuo Duking periaatteessa ollut sen Mirror Ben niin sen niin kuin, ei se ollut sen puolella, mutta se antaa sen niinku tehdä näitä. Onnetko myytä minulle jotain näitä proteiinia? Minun aikani ovat jo semmoinen, että en minä pysty saamaan enää mitään. Minä voin kyllä ostaa tuon haudepaikan tuossa pihalla. Tuossa tunnurettu välissä tuota noin, mahtuu hyvin yksi arkku. Nyt tunkee ne molemmat samaan. Noin. Säästää rahaa. Ahaa! Samposta saat... No mitä? Mistä menet? Mistä sä oon? Ei voi... Ei oo totta. Nyt mä vastaan sen, mitä pitää tehdä. Okei, mennään takaisin tänne samaa mestaa. Voi vittu. Okei, nyt kävelemään. Ei avautunut. Haluatko haastaa? Okei, ne ei ollut kyllä tää. Kai. Kai. Nei. Jahtaja Kai. Minun nimi on yhtään miesmäinen. Itse olette miesmäisiä. Ei kun. Hei. Trapinson epä. Mä käyn hiilaamassa. Voi vittu! Mulla on niinku... Ei kun ei mitään. Sehän... Mä luulen, että mulla on kaikki kuollut, mutta sehän on tuon Willin käsittelyn jälkeen. Ja se käsitteli mun wii-wiitä. Nyt sen jälkeen... Se skiplumotti vähän osumaan, mutta ei se mitään. Mä haluan päästä pikkuhiljaa sinne... Agate Villageen. Mega imu. Imutan ihan megana. Mulla on monta megatavu imutettuja juttuja. Niin, piratismi. Siis skiplumilla on, ei mulla. Ai niin joo, se on ladannut. Kaikki Game of Thronesin tuotokaudet Mega Drainillä. Ei Giga Drain 3 kautta. Niin, Giga Drain lataa internetin. Niin kun Absorbilla saa 1 kauden. Mega Drain saa 2. Giga Drain kaikki. Kaikki kaudet. Tulee ennen julkaisupäivää. Oho, sehän otti hyvin lämää. Trapinson eeppinen. Eiks Trapinson joku Uber-tier? Sen takia se on joku ihme arena-trappiinkaan. Ei se kyllä mikään Uber ainakaan oo. Mut onko super käytetty siltä? Mä muistas, et sillä on se joku... Arena-trappi. Niin, vaan sen takia, et se on niinku ihan... sairas. Valtias. Nam. Ei kun heitti vaan hiakkaa päälle, ei mitään. Nam. Mä katon ekaan sekin baitin. Silmit. Eihän tommosille hampaille kukaan mitään baittia, että tommosille hampaille sylketään... Heitään hiakkaa! Niin, heitään hiakkaa siinä. Että on niinku toi Kai on käskenyt ton Trapinsin syömään ihan hullusta. Vaan pitää suuntaan ne hiakkaa. Pitää ne käskeä aina välillä yrjäämään sieltä sit. Heittää hiakkaa silmi. Ette tappele rehi! Hielä! No, koko Sand Attack kautta tämmöset muut aikkunasun raiskaamiset, niin... Niin, no, muutenkin niin reilua. Niin, muutenkin mitä itse tiedän hyvin vähän
competitive Pokemon pelaamisesta, niin kaikki tämmöistähän on niinku... Kielletty. Niin, kielletty, koska... Koska paskaa. Koska 5 kertaa putkeen Sand Attack Thunder osuu, tai sit yhden kerran Sand Attack ei enää ikinä osu mikään. Tänne kun joku kansi on tonne vai? No. Olet varmaan saanut varmaan jonkun, että olisi päässyt nopeammin, että pitää kävellä. Ei kun se, että tohon tarvii avaimen. Mut että... Se juttu, jota mä... Jos... Kun tonne... Joo. Ehkä mä nyt vaan näytän mieluummin, kun yritän selittää. Jos siis... Kun... Onneksi nää Haba-muijat kautta Haba-miehet on vielä kerännyt kamppeita, niin et vasta tarvitse tapella uudelleen. Kukaan ei jaksanut käy hiilaamassa. Ton muijan ei tarvi hiilata kuin nää mitään, mutta kuin oma päänsä. Jota kuinkin. Pääsepä nyt tänne.